hörkkö. Tiukan taistelun jälkeen peli päättyi 1-3. Ajatuksia pelistä? Tärkeät 3 pistet, mutta tuo peliesitys ei nyt niin kovin häppynyt, että ei siinä ollut oikeastaan kuin ekan puolen ja viimeiset 15 minuuttia oli semmoista ehjää pelaamista molempiin suuntiin. Koko eka puolaika hyökkäyspeli oli hyvää, ihan peliavaamisvaiheessa tuolta alhaalta lähtien. Ylös asti niin edettiin hallitusti, hienoja kombinaatioita, jätkät pelas keskellä. Ja puolustuksessa oli ongelmia, Eetu Kaipio jäi liikaa yksin. Ja sitä saatiin siinä Petrattosin puolen tunnin kohdalta ja sen takia se rupesi näyttää ehjältä. Ja sitten sit rupesi paukkumaan tuolta toisessa päässä maaleja. No, sit painotettiin tätä puolustuspelaamista ja myös sellaista vähän peli-ilmettä tuossa tauolla, mutta jotenkin täytyy sanoa, että oli taas toinen puolella oli vielä vaikeampi, että siinä ei ollut oikein. Oli ajoittain oli hyvä hyökkäyspelaamista, mutta ei lähelläkään niin ehjää kuin oli ensimmäisellä puolella ja puolustuspelissä oltiin kyllä. Enää ne ongelmat ei ollut pohjalla, mutta kyllä laidoista tultiin ihan liian helposti ja liikaa niiden kärkipelaaja pääsi siinä pallon kanssa touhumaan vähän ympäri puolustusta. Et sillain, no tietenkin pitkä tauko takana, eikä siinä sitten saatu kuin yksi semmoinen treenipeli pelattu suht nuorella porukalla, että moni tästäkään ei ollut siinä pelissä mukana, niin sillä täytyy ymmärtää, että peli tuntumahakuisessa. Tärkein nyt saavutettiin ja se on nyt se ykkösjuttu tässä ja nyt lähdetään valmistautumaan sitten ensi viikon maskupeliin. No Jussi Aalto, ensimmäinen peli palloiroissa nyt ja heti 3 maalia. Millainen merkitys tällaisella pelaajalla on palloiroille? No onhan se. Tänään se oli aika paljon niin kuin voiton merkitys. Et kyllähän. No, ei hän mitenkään niin kuin yli osaamisensa pelannut. Hän on vain noin hyvä pelaaja ja ton hän maalinteon hän tuo tähän joukkueeseen, että kovalla prosentilla pistää pallon maaliin ja sen lisäksi pystyy rakentamaan paikkoja ja pystyy rahoittamaan omalla pallollisella tekemisellä joukkueen pelaamista. Tärkeä palanen. Miten nyt sitten tästä lähdetään kohti Pitsyön spesiaalia? Miten sitä varten valmistaudutaan? No tässä nyt omatoimisella ohjelmalla mennään tämä loppuviikko, että kesän viimeisiä viikonloppuja sitten kun saa ottaa vähän pelaat sillä lailla. Ei niin johdetusti, että saavat sen itse päättää sit mitä tekevät, että tuossa kohta alkaa sitten kuitenkin viikonloppupelit, niin sitten sidoksissa tähän joukkueen toimintaan, mutta no maanantaina sitten vähän varmaan kerrataan tiettyjä ongelmakohtia tästä pelistä ja sitten varmaan jo samoissa treeneissä kuitenkin alkaa keskittyminen sitten siihen maskupeliin, että siinä sitten muutama treeni ehditään vetämään ja perjantaina sitten täys raivo päälle.